niin, eli haastattelut jatkuu Porissa. Tällä hetkellä on Seinis täällä haastattelussa ja esitteletkö nyt itse aluksi? Mä oon Seinis, pelaan StarCraft 2, asun Helsingissä, on 21-vuotias ja päätoiminen opiskelija. Joo. Mitä pelejä sä pelasit ennen StarCraftia? Kaikenlaisia strategiapelejä. Viimeisimpänä Warcraft 3, sitä ennen Age of Empiresia ja Empire Earthia ja no saattoi olla vielä jotain muutakin siinä, mutta noin pelejä kaikista eniten. Warcraft 3 lähinnä niin merkittävästi ennen SC2. Sä pelaat Protossilla, niin minkä takia Protoss? Silloin kun beta alkoi joskus viime jouluna, niin silloin heti ekan päivänä mä pääsin sen betaan, kun mä olin voittanut sen Warcraft 3 turnauksessa, niin mä kokeilin aluksi randomilla pelata, pelasin kaikilla roduilla ja Protossilla mä pärjäsin parhaiten ja siinä vaiheessa mä päädyin Gold Divisionaan, silloin Diamond oli paras, joten sitten mä halusin päästä niin nopeasti korkealle kuin mahdollista ja Protoss oli alkuun helpoin ja massamalla stalkereilla mä pärjäsin hyvin ja sitten mä opin pelaamaan niille ekana ja sitten se ei ole niin kiva palata sinne huonommalle tasolle, joka vaadittaisi rodun vaihtamiseen. Ja tähän asti Protoss on ollut hauska pelata, niin ei ollut syytä vaihtaa. Mä kysyin tuossa Naamalta kanssa äsken, kun nyt tuli uusi patchi, niin kysyin, että miten se vaikutti hänen pelaamiseen ja se vaikutti suuresti, muun muassa Härväsen suhteen. Niin, miten sulla onko se vaikuttanut suuresti tuossa pelaamiseen? No, Protoss vastaan Terran matchupista ensinnäkin, niin mä en ole varma. Ei ole kyllä hirveästi vaikuttanut ainakaan Protoss vastaan Terran matchupiin. Mä en tiedä, onko se vaikuttanut jotenkin Terraneiden pelaamiseen, joka vaikuttaa sitten munkin peliin, mutta mä en ole itse sitten ainakaan mikään huomannut. Zergiä vastaan, oliko siinä edes paljon muutosta? Ainakin Roguesit sai. Joo, totta, niin Roguesit sai sen yhden buffin, se oli rangin buffi, se oli kyllä aika tärkeä. Että... No joo, itse asiassa Zergiä vastaan se on vaikuttanut aika paljon, koska kaikenlaiset fast expo-bildit on paljon vaikeampia. Kun esimerkiksi ensinnäkään ei voi tehdä sillä, että sä laitat geittimuurin ja siihen taakse kannoneita, vaan Roguesit pystyy ampumaan siitä yli, tai sitten ne voi ampua niitä gatewaytä ilman, että ne ottaa kannoneilta damagea. Joten kaikki fast expo-bildit on vaikeutunut aika paljon ja oikeastaan mä teen Zergiä vastaan aika paljon semmosia muovintaa kuin nykyään, koska on niin vaikea expot. Zergiä vastaan. Hyvin ärsyttävä. Mitäs Suomen SC-skene? Mitä mieltä oot siitä? No, vertailukohtana mulla on se Warcraft 3 skene, jossa mä olin mukana aikaisemmin, niin siihen nähden niin edistys on ollut huima, että mä en tiedä Warcraft 3 alkuaikoina, silloin mä en ollut niin mukana, että silloin varmaan oli samalla lailla aktiivista kuin nyt, mutta tähän mennessä on ollut tosi aktiivinen porukka StarCraft2.fi ja se on tehnyt varmasti hyvää skeneelle ja saanut monia tyyppejä innostumaan StarCraft 2. Kaikin puolin niin mun mielestä mennyt tosi hyvin. Joo. Mites sitten toi Suomen taitotaso sun omasta näkökulmasta? No Suomi on aika pieni alue, siihen nähden Suomesta löytyy useita taitavia pelaajia ja Naama tietysti kaikista parhaimpana menestynyt tosi hyvin Euroopan tasolla ja Euroopassa on paljon maita, joissa on varmaan enemmän pelaajia, joissa ei ole näin korkea taso. Mun mielestä Suomen taso on ihan hyvä ja on paljon hyviä pelaajia, jotka ei vielä ole voittanut mitään, mutta joilla on paljon potentiaalia. Muun muassa Envious nyt, joka on 2500 pistettä tällä hetkellä ladderissa ihan siellä kärkipäässä. Suomalaiset eniten pisteitä ja kaikin puolin pelaa tosi hyvin. Naamakin sanoi, kun tultiin tänne, että onneksi Envi ei tullut. Joo, mä katsoin, että tänne ei ihan Suomen kärkitaso ei kaikkia tullut, vaan tulikin. Jos muistelet mielis näitä kaikkia matseja, mitä olet pelannut, niin mikä olisi semmoinen mieleenpainava? Pystytkö yhtä tiettyä mainitsemaan, onko niitä monta? No, vaikea sanoa. Mä en kyllä oikein osaa vastata. Että, no ehkä jonkinlainen vastaus, joku turnauspeli tai mä tiedän, ehkä vaikka pelit Futseri vastaan tuolla
ESPC-semifinaalissa esimerkiksi. Yleensä turnauspeleissä on aina enemmän pelissä ja silloin yrittää pelata parhaansa mukaan ja ne sit jää mieleen ja ne on ehkä sitten ne kaikista kovimmat turnauspelit, mitä mulla on ollut futsari vastaan ESPC:ssä. Joo. Alright. No, olisiko sulla jotain viimeisiä sanoja, terveisiä kellekään? No, mä toivon, että kaikki suomalaiset StarCraft 2 tykkäävät pelaajat niin jaksaa tukea skeneä ja osallistuu ja toivon, että kaikki on mukana ja skene jatkaa hyvin. Loistavaa. Eiköhän tää ole tässä.